Terve. Nytpä ollaan nyt täällä hämärtyvässä illassa ja se Virtanveen varrella, niin tämän kahtamaan olisiko kuori jo kutunousulla tuossa, niin koitetaan liippiä meille paistinkaloja sieltä. Jos joku ei tiedä minkälainen kala on kuore, niin jos niitä kohta tulee, niin sittenpä näette, että semmonen pien vähän muikun näköinen ja myöskin muikun makuinen. Ainut vaan, että raakana on semmonen pieni tuorekurkun haju siinä, mutta muuten täysin verrattavissa oikeastaan muikkuun. Mutta katsotaanpa kohta, jos niitä tulee. Joo. Ei oikein vielä ainakaan nouse kyllä, mutta odotellaan hetki siinä. Näköjään sivusaalistakin joku tuli tuossa. Tommonen punasilmäinen eli särki. Enkä tämän kerran takaisin. Mikä se tämä? Hetkinen, tämä on joku 10 piikki. Niin taitaa olla. Joo, semmonen. Enpä muista, että olisi ikinä tuommoista saanut. Joo, niinhän siinä kävi, että ei se vielä oikein täysin nousulla oo, että ykköskaloja, mutta peräti 3 kappaletta. Saapi aika pieni paistinpannu olla, että täytteen tulee. Mutta lähipäivinä. Katsotaanpa toisena päivänä, jos kerkee vaan käyvä ennen päänousua, niin uudestaan. No niin, sieltähän rupesi vähän kuorekin nousemaan siinä ja pikkusen on saavin pohja jo täytetty, että menee vaan tämän vähän sen vestilanteen vuoksi tulla keskellä aika paljon. Mutta kyllä joku aina rannasta. Liitetäänpä vielä toinen kaappasu tuosta. Tässä on itse pitänyt lampulla kahtanut aina kun parvi tulee, mutta sitä ei saa osoittaa suoraan, että sitten se tahtoo tuota valloa vähän väistää. Niin se ei ole ihan optimaalinen. Nyt tulisi jonkunlainen parvi. Tuolta tullaanko tänne asti? Taitas tulla. No siinäpä tulisi joku parvi. Katsotaan saadaanko mä siitä mitään. Kyllä nyt joku jää. Ei mitään ihan hirmu raivokasta, mutta kyllähän tuommoista vaijota 10 per pyyhkäisy niin ruppee jo jotain järkeä ole. Joo, siellä jo pikkusen ruppee olemaan. Vähän aikaa tuli ihan hyvästi vaan. Nyt vähän niinku hyyty, että ootellaan. Joo, se vähän hyytyi tuo kuoreen tulo, mutta kyllä sieltä nyt kuitenkin tommonen, saanko me näkymään tämä, 800 kilo, vähän vai jo 2 kiloa tuli kaloja, että parempi kuin ei mitään. Joo, vielä piti yhtenä iltana lähteä kuoretta kahtamaan. Saishan tätä varmaan tästä nyt useampina iltana. Nyt kun sais sen verran, että pakkasen niin vähän sen, niin ruppais tämän vuoden kuorehommat olemaan siinä. Kyllä siinä ei ole tätä yksittäisiä näkyy jo menevä aika valosataa on vielä, mutta okit huuttaa ainakin kovasti tuolla alempana, että se on ihan hyvä merkki. Ja isompia kaloja tuossa muutama mulskka, niin katsotaan ruppeeko sieltä. Eilisiltana tosiaan se 2 kiloa tuli, mutta ei mitään hirmun rajua ollut vieläkään, mutta tässä kyllä hankaloittaa hirveästi tuo, kun on tuo niin mieto tuo virta ei ole oikeastaan tullut vaikka ollenkaan, niin ne menevät tässä paikkaa tuosta keskeltä aika rajuusti nuo, että ei toki tullaan siinä osa rannastakin, mutta se helpottaisi, kun olisi kovaa virta, niin ne pakkautuisi tuohon enempi reunaan. Eiköhän sieltä nyt jotain.
katsotaan kohta. Joo, muutamia pikkuparvia on tullut tuosta vaan. Ei oo sen virkkeempää kuin eilenkään, ainakaan toistaiseksi. Ja se yleensä tapansa näyttäisi tässä alussa. Mut otetaan nyt mitä on otettavissa. Joo, hiljasta on. Joo. Siitä nyt tuli semmonen joku 3-4 kiloa ehkä kaloja. Että vähän paremmin kuin eilen. Että nyt saattaa olla kuorehommat tältä keväältä tässä. Että omiksi tarpeeksi on varmaan nuissa mitä nyt on tullut saatua. Että semmonen saalis.